Ja niinpä siellä on Dusty Brown heti maalin takana kärkkymässä tilannetta. Liian paljon on ehkä pomppinut kuitenkin, mutta toivotaan, että se on vain sellaista tunnetta siitä, että pomppii ja sitten panee Tuomo kiekon häkkeen. Olli Jokisen loistava syöttö ja Tuomo Ruutu jatkaa saman tien ja peli on Suomelle 1-0. Siitä Ruutu tarjoilee Jokiselle, Jokinen tarjoilee takaisin Ruudulle ja Ruutu ohjaa tällä kaudella Venäjän pääsarjassa Gaasanissa pelanneen Robert Teschin ohi ja peli on Suomelle 1-0. Kertakaikkisen hieno vastaisku ja Tuomo Ruutu, joka tänään pelaa 39. Leijona otteluaan, tekee 11 maalin ja 4. maalin tässä turnauksessa. Jälleen tärkeä aloitus. Ville Peltonen kahmii kiekkoa sieltä, mutta pääseekö kiekkoon? Sen varmistaa hienosti Selänne ja Suomi ottaa kiekon jälleen haltuunsa. Selänne loistavasti poikittain ja sitten pelataan Niskalalle. Oi, mikä veto Niskalalta! Ja 2-0 peli! Siinä pelattiin loistavasti Janne Niskalalle ja nyt tärähtää Milwaukeein puolustajan maila. Ja katsokaa miten Jokinen jakaa siihen. Niskala kajauttaa ja on maskia edessä. Sieltä puhuu Janne Niskalan tykki. Nyt se on matala, nyt se on vihainen, nyt se on tuima. Ja Leijonat johtaa ottelua 2-0, kun ottelun toista erää on pelattu 5:45. Peliaikaa jäljellä 4:20. Mitä Yhdysvallat pystyy tässä vielä tekemään? Kiekko pelataan sinne poikittain. Ja se pelataan maaliin. Gleasonin laukaus ja onko Phil Kessel maalin edessä ohjaamassa. Tim Gleason laukomaan ja hän laukoo ja katsokaa mikä on Kesselin ohjaus. Siinä on Phil Kessel. Yksi näistä suurista tähdistä maalin edustalla on unohdettu täysin vapaaksi. Ja niinpä hän ohittaa Niklas Bäckströmin ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Vielä se mahdollisuus, jos se tulee vielä tässä, niin se pitäisi tehdä. Mutta ihan yhtä lailla varoa tätä, kun sieltä tulee Adam Burry. Se tulee keskelle yllättävän pehmeästi. Suomi pelaa tässä tilanteessa ja voi herra paratkoon! Voi herra paratkoon, mitä suomalaiset tekevät! Peruuttavat ja Drew Stafford iskee pelin tasoihin. Katsokaa tätä jähmettymistä puolustuksessa ja Staffordin tarkka laukaus. Näin Yhdysvallat on hetkessä tullut tähän otteluun mukaan. Teemu Selänne toisena hyökkääjänä, Mikko Luoma on siellä puolustuksessa yhdessä Sami Lepistön kanssa. Edelleen Lepistön pätevät samat sanat, hän on ollut itseluottamasta uhkuva tässä ottelussa, nostaa sinne jälleen maalille ja siellä on! Sami Lepistö nostaa kiekon häkkyyn! Loistava päätös tälle ottelulle! Ja kenelle se tulee? Sami Lepistölle! 23-vuotiaalle puolustajalle, joka saa lopullisen kruunauksen loistavalle ottelulleen! Se menee oikealle miehelle! Vielä kerran nauttikaa, ihailkaa! Huutakaa kotona! Sieltä lähtee Lepistön nosto ja maskipelaaja on valmiina. Ja siellä on maalin edessä Saku Koivu ja siellä on kiekko vielä kerran. Sami Lepistö ja peli on Suomelle. Peli on Suomelle jatkoajalla 3-2. Oi mikä palkinto. Ensin Yhdysvallat tulee 35 sekunnissa. Se tulee tasoihin, mutta vielä kerran se lepattaa.